Sä pystyt siihen. Pelastat vaan sen ihmeen. Halauksella. Isä! Hei! Meillä on ollut näkemyseroja, mut mä oon valmis olemaan parempi sisko sinulle. Joten mitä jos vaan halataan? Halataan riidat pois, hä? Halataan riidat pois? Luisa ei jaksa nostaa empanadaa. Mariana nenää näyttää murskatulta papajalta. Oot sä tullut hulluksi? Isä, tuntuu, että sä oot kiukkunen. Ja tiedät sä, mikä siihen auttaa? Lämmin halaus. Mene pois. Mä... Kaikki oli täydellistä. Abuela oli onnellinen, perhe oli onnellinen. Sä haluut siis olla parempi sisko? Pyydä anteeksi, et pilasit mun elämän. Ole hyvä. Pyydä anteeksi. Mä oon pahoillani. Et sun elämässä on niin upeeta! Ulos! Hei! Hyvä on! Mä pyydän anteeksi! Mä en yrittänyt pilata sun elämääs! Toisilla on isompia ongelmia! Sekin itsekäs, etuoikeutettu prinsessa! Itsekäs? Mä on ollut jumissa mun koko elämäni tässä täydellisyydessä! Ja kirjaimellisesti ainoa juttu, mitä sä oot ikinä tehnyt mulle, on et sotki kaiken! Enkä ees sotkenu! Sä voit yhä naida sen tyhmän urhon! Enkä ees halua sitä! Tei sen vaan perheen vuoksi! Voi Jukra, isä, toi oli hyvin painava tunnustus.